Tuo Röömanni. Perällä Lohjola tilasta Peikko-Lehto. Lehtonen perällä on laukaus. Tasaväisen pelimerkit. Ottaako Röömanni ykköspaika vai ottaako Lehtola? Ei ota, vaan perällä nousee ykköseksi. Röömanni on kakkosena. Samat ja Röömanni haastaa. Vaan pystyykö Lehtola nousee ykkösenä, Röömanni kakkosena, Lohjolahti on siellä kolme, Juha Perälä nelospaikalla, sen jälkeen tulee Anilla, tai sitten ei. Myöskin Perälä on ekana, näinhän se oli, eikä Lehtola, seura pysyi samana Perälä kärjessä, kakkospaikalla Röömanni, missä se on Lehtola on tässä vaiheessa puolestaan nelos- ja vitospaikalla, ja nyt haastetaan Lohjolahteen, kaksikko tulee olemaan Perälä. Röömanni, kun ollaan pian puolimatkan Grovissa puolitoista kierrosta, on siis vielä jäljellä. Röömanni pitää kakkospaikkaa, kun lähdetään taas alle. On kalusto ja nyt Röömanni iskee, nouseeko kärkeen, kyllä nousee. Nyt viedään Perälä, Perälä ajautuu leveäksi, Lehtola ajautuu myöskin takana. Näin Lohjolahti nousee kakkoseksi ja onko kolmantena sitten Lehtola? Tässä vaiheessa, kun alhaalta noustaan, ja nyt on Laakso Jannella myöskin ongelmia, jää tuonne takakaarteelle, tai sitten ei. Kierrosmatka on ruutulipulle kärjessä siis edelleen, ja onko siinä rengasta tai jotain muuta ongelmaa? On olemassa, kun on kärkeä, kun on menossa, Röömanni pitää kärkeä, ja nyt on Lohjolahti kolmantena kakkosena. On siis puolestaan Lehtola, Joni, ja Lehtola jätättää, näin Perälä Juha on nelos. Paikalla Keikon Elina. Vielä yksi on liikkeellä, joka on tulossa kohti pääsuoraan. Se on 106. Toista numerolla oleva Anila Perälä. Karteesta. Ollaan nousemassa ylöspäin ja näin Oskari Röömannille. Jälleen yksi meritty, yksi sulka hattuun. Onneksi olkoon oli vedetty ruualle haarteetiin Fiatille. Päivän 2.144 Joni Lehtola Kauhajoen UA Kaivu Välimäki Fiat. Ja kolmanneksi nousee Juha Perälä Kauhajoen UA toiminimiä Virta Fiat. Päivän neljäs on Mario Lohjolahti. Mario Lohjolahti on siis päivän nelonen. Sen jälkeen tulee 3-1 Elina Peippo.